Mulla on tässä opetus. Siitä eksytyksestä, joka seurakunnissa on vallalla, kun vain armosta ja rakkaudesta puhutaan. Ja, että se riittää, että me suullamme tunnustamme Jeesuksen Herraksemme ja kaikki synnit on annettu anteeksi. Niin menneet kuin ne, jotka riippuu meissä kiinni ja joita me tullaan tekemään vaelluksessamme. Sanoessaan näin, niin seurakunnissa opetetaan, että varovainen ei tarvitse olla, vaan saamme lankeilla, mihin huvittaa. Jos siltä tuntuu, että Jeesus on puhunut meidän tahtoon ja tekemiseen, että teen näin minun tehtävissäni, joita minä sinulle annan, ja silloin Jeesus salli synnin hänen tehtävissään tekemisen. Niin hän ei tietenkään ole. Jeesus ei koskaan salli syntiä. Sanoessaan näin, seurakunnissa sanotaan, että jos jokin asia on Raamatussa kielletty, niin se on sanottu, että koska se on Raamatussa kielletty, se on minulle kielletty. Mutta tämä asia, joka Raamatussa on kielletty, on minulle sallittu. Koska Jeesus on jo kuollut minun syntieni puolesta. Eli siellä valitaan niitä opetuksia. Joita me valitsemme ja tahdomme totella, mutta kaikkia ei tarvitse totella. Tällainen luo tilanteen, jossa toiselle on kielletty se oppi, joka on sinulle sallittu, ja toiselle on sallittu se oppi, joka on sinulle kielletty. Sehän ei niin mene, vaan Raamattu on meille kaikille sama. Mulla ei ole tässä aikaa tässä opetuksessa kovin kauaa, koska mä lupasin Pirtalle, että mä saan tämän loppuun ennen kuin hän tulee tuolta ulkoa. Mä olen varautumassa täällä. Ja tossa on meidän tulevalle lapselle vilttejä. Koska minä en tiedä, koska pula-aika tulee, mutta minä uskon siihen, että se tulee, niin minä myönnän, että se voi tulla vaikka ensi vuonna. Ja siksi mä varaudun muun muassa pilteillä, ja koska olen vastuullinen isäni, varaudun myös syntymättömän lapsen, joka syntyy tässä tai ensi kuussa. Elämään, eli varaan hänelle noin vuonna 2022 maaliskuussa, vai oliko se 2023 maaliskuussa, menee, joo 2023 maaliskuussa menee vanha. Vai olikohan se 22, ihan sama, mutta mennään tähän opetukseen. Ja aloitetaan roomalaiskirjeellä. Kyse on siis siitä, että seurakunnissa sanotaan, että minulle tämä on kielletty, mutta se sama oppi voisi olla, jos kerran Jeesus on kuollut meidän syntien edestä, niin toiselle se opetus on sallittu, vaikka se Jeesus sen Raamatussa kieltää. Roomalaiskirje 8.1. Niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Tähän he siis turvaavat. Jeesus on jo kuollut meidän syntiemme puolesta ja antaa kaikki synnit anteeksi, välittämättä siitä, että meidän vaellus perustuu hänen tahtonsa rikkomiseen. Sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Eli kun me suullamme tunnustamme Jeesuksen, me olemme uskovia. No, Raamatussa sanotaan, että riivaajatkin uskovat Jeesuksen olevan Jumalan poika. Ja usko ilman tekoja on kuollut. Siellä, missä sanotaan, että usko ilman tekoja on kuollut, siellä sanotaan, että
sinä uskot, että Jumala on yksi, siinä teet oikein, riivaajatkin sen uskovat. Ja siellä, missä Jeesus tuli veneellä rantaan, siellä oli legioonallinen pahoja henkiä ihmisessä. Ja se legioona, se ihminen, jossa nämä henget oli, asui luolissa ja se oli kahlittuna siellä. Ja, tai ei luolissa kahlittu, vaan ihmiset oli kahlinneet sen, mutta se oli ollut niin vahva, että se oli saanut ne kahleet hajotettua. Ja ihminen ei tähän pysty, vaan ne riivaajan henget oli saaneet tämän aikaiseksi. Ja sitä ihmistä pelättiin. Sitten se ihminen oli siellä luolassa ja näki sieltä kaukaa, että Jeesus on tuolla. Nämä riivaajan henget myös tunnisti siis Jeesuksen, eikä varmasti halunneet päästää sitä ihmistä Jeesuksen luo. Mutta tässä ihmisessä vaikutti niin paljon pyhä henki, että se halusi juosta sinne. Se juoksi Jeesuksen eteen. Ja riivaajien oli siis pakko päästää irti, koska pyhä henki vaikutti niin vahvasti tässä ihmisessä. Kiitos Jeesus, että lasket tähän rauhan. Mun tuntuu olevan vähän kiire. Aamen. Ja kun tämä ihminen juoksi sinne Jeesuksen eteen, niin riivaajat puhui sen ihmisen kautta. Ja se kai pitää nyt tähän sitten kaivaa. Vaikka. Tämän kuitenkin jokainen, mä en nyt löydä sitä raamatun kohtaa, tämän kuitenkin jokainen, joka tuntee raamatun, niin tietää tämän kohdan. Eli tämä tilanne on se, että se riivattu, jossa on legioonallinen henkiä, niin on Jeesuksen edessä ja sanoo Jeesukselle, että mitä sinä, Jeesus Kristus, Jumalan poika, olet tullut tänne kiusaamaan meitä ennen aikojasi? Tässä riivaajat siis tunnustivat Jeesuksen Jumalan pojaksi ja lihaksi tulleeksi, mutta heidän tekonsa on kaikkea muuta kuin tämän mukaisia. Ja sama tilanne on silloin seurakunnissa, jossa sanotaan, että ei kuulijainen tarvitse olla ja me saamme lankeilla, jos me tahdomme. Ne on riivaajien oppeja. Sitten Jeesus vapautti tämän miehen ja siitä tuli kävelevä esimerkki evankeliumin voimasta ja Kristuksen voimasta. Hänet tunnettiin jo ympäröivässä kaupungissa. Ja kun se vapautui niistä, niin se alkoi pukeutumaan siististi. Ei enää viilelly ja hakannut kivillä itseään, eikä sitä enää tarvinnut pelkää, vaan hän alkoi puhumaan Kristuksen vapauttavasta voimasta ja alkoi elämään parannuksessa. Ei enää turvannut niihin, mitä ikinä se olikaan tehnyt, että oli tullut riivatuksi. Ja se loppui sinä päivänä. Riivaajat poistui hänestä. Sillä mikä laille oli mahdotonta, se oli lihan kautta heikoksi tullut. Sen Jumala teki lähettämällä oman poikansa syntisen lihan kaltaisuudessa ja synnin tähden tuomitsemalla synnin lihassa. Se, mikä laille oli mahdotonta, se oli lihan kautta heikoksi tullut. Eli me emme lihassa voi täyttää Jumalan lakia. Mutta kun me kuolemme omalle lihallemme ja omalle tahdollemme, niin me tahdomme hengessämme seurata Kristuksen tahtoa, vaikka oma liha ja oma tahto tahtoo tehdä syntiä. Ihminen on luonnostaan Jumalalle tottelematon. Ja siksi ihmisen uskovan pitää kuolla sille tahdolle, joka tahtoo rikkoa Jumalan tahtoa. Ja kun me emme itse siihen pysty, me tarvitsemme siihen Kristuksen apua, eli me rukoilemme sitä. Ja silloin se ei ole meidän omaa tekoa, vaan se on Pyhän Hengen työtä ja se on koko meidän vaelluksen ajan. Silloin me varomme, ettemme me uusiin syntiin lankeaisi. Ja jos me langetaan, niin me välittömästi se myönnetään ja pyydetään sitä Jeesukselta anteeksi. Ja jos me olemme rikkoneet rakkauden kaksoiskäskyä, eli tehneet
lähimmäisiämme kohtaan syntiä, me pyydämme myös lähimmäiseltä anteeksi, jotta täyttäisimme rakkauden kaksoiskäskyn. Niin mekin tahdomme, jos meitä vastaan syntiä tehdään, että ne pyytävät sitä myös meiltä anteeksi. Jos me ollaan tultu loukatuksi tai meille on tehty, vaikka rahat on varastettu tai oltu meidän aviopuolison kanssa sängyssä ja, tai mitä vain syntejä. Ne kaikki synnit liittyy tähän rakkauden kaksoiskäskyyn. Ihan jokainen käsky. Että lain vanhurskaus täytettäisiin meissä, jotka emme vailla lihan mukaan, vaan hengen. Sillä niissä, jotka elävät lihan mukaan, on lihan mieli, mutta niillä, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli. Sillä lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Sen tähden, että lihan mieli on vihollisuus Jumalaa vastaan, sillä se ei alistu Jumalan lain alle, eikä voikaan. Jotka lihan vallassa ovat, ne eivät voi olla Jumalalle otolliset. Mutta te ette ole lihan vallassa, vaan hengen, jos kerran Jumalan henki teissä asuu, mutta joilla ei ole Kristuksen henkeä, se ei ole hänen omansa, eli Kristuksen oma. Eli kun Raamatussa sanotaan, että tarkkailkaa itseänne, oletteko te uskossa, niin silloin me tarkkaillaan itseämme, tahdommeko me vaeltaa hänen oppiansa mukaan, jota me sanomme seuraavamme. Mutta jos Kristus on teissä, niin ruumis tosin on kuollut synnin tähden, mutta henki on elämä vanhurskauden tähden. Eli silloin me kuolemme omalle tahdollemme ja omalle lihallemme ja lihahimoille, jotta me voisimme olla vanhurskaita ja elää sen niiden oppien mukaan, jotka pyhä henki Raamatussa hänen tahdokseen ilmoittaa. Silloin me olemme tarkkoja. Hetkinen, onko tämä nyt Jeesuksen tahto, jota mä haluan tehdä? Mitä mä oon nyt tekemässä? Ja jos se on syntiä, niin me emme tee sitä. Vaan kartamme syntiä. Niin me, siis veljet, olemme velassa, mutta emme lihalle lihan mukaan elääksemme. Sillä jos te lihan mukaan elätte, pitää teidän kuoleman, mutta jos te hengellä kuoletatte ruumiin teot, niin saatte elää. Sillä kaikki, jotka Jumalan henki kuljettaa, ovat Jumalan lapsia. Sillä te ette ole saaneet orjuuden henkeä ollaksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huudamme, Abba Isä. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että olemme Jumalan lapsia. Henki, pyhä henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että olemme Jumalan lapsia, niin että meidän koko sydäminen tahto on vaeltaa näissä opeissa, vaikka emme itse siihen pysty. Ja siksi me tarvitsemme pyhän hengen apua siihen. Se on siis pyhän hengen työtä. Ja kun me olemme nöyriä Kristuksen edessä, me aina myönnämme, jos me olemme rikkoneet Jumalan tahtoa, eli Jumalan lakia. Paavali opettaa, että saammeko me tehdä syntiä, koska olemme armon alla, emme lain alla. Pois se, ettekö tiedä, kenen palvelijoiksi te antaudutte, sen palvelijoita te olette. Synnin palvelijoita kuolemaksi tai pyhityksen elämäksi. Pyhitys on sitä, että me tahdomme koko sydämestämme seurata Kristusta ja hänen opetuksia. Ja tällaiselle ihmiselle Kristus antaa armon, vaikka kuolisikin syntisenä. Jeesus ei tee meistä synnittömiä, mutta pyhiä hän tahtoo meistä tehdä. Jos mulle jää aikaa, niin mä luen myös roomalaiskirjeen 13. osa, mutta katsotaan jää. Sitten Hesekielistä mä luen. Hesekiel 13. Ja minulle tuli tämä Herran sana. Ihmislapsi, ennusta Israelin ennustavista profeetoista ja sano heille, jotka ovat profeettoja oman sydämensä voimassa, kuulkaa Herran sana. Eli niille ihmisille, jotka tahtovat vaeltaa omassa tahdossaan ja omien oppiensa mukaan. Kun me vaellamme omassa tahdossa ja omien oppien mukaan, emme vailla Jumalan tahdossa ja sanan mukaan, emmekä kuuntele niitä oppeja, joita Kristus sanoo täällä, eli mitä tulee tehdä ja mitä ei saa tehdä. Kun me teemme Kristuksen töitä, me emme saa tehdä niitä töitä, jotka Kristus kieltää, eli emme saa tehdä syntiä. Ja kun me teemme Kristuksen töitä, meidän tulee tehdä ne työt, jotka Kristus meille tehtäväksemme antaa. Jos me haluamme olla hänen käytössä, silloin me emme sano, en ota tuota vastaan, anna jotain muuta, tai sitten, että teen kyllä tätä, vaikka sinä sen kiellät. Näin sanoo Herra,
Voi profeetta houkkia, jotka seuraavat omaa henkeensä ja sitä, mitä eivät ole nähneet. Eli eivät hengessänsä tahdo seurata pyhää henkeä, vaan omia oppejaan. Eli sitä lihaa ja omaa tahtoa. Niin kuin ketut raunioissa ovat sinun profeettasi Israel. Te ette ole nousseet muurin aukkoihin, ettekä korjanneet muuria Israelin heimon ympärillä, että se kestäisi sodassa Herran päivänä. Meidän sotammehan on hengellinen. Ja kun me pukeudumme Herran sotavarustukseen, me pukeudumme tähän. Siellä missä sanotaan, että ottakaa jalkineiksi ja päähänne kypärä ja Jumalan käteenne miekka. Se miekka on tämä. Jumalan kaksiteräinen miekka, joka erottaa nivelet ja hengen ja sielun. Ja jos me vaellamme tämän ilmoituksen ulkopuolella, tämä ilmoitus syyttää meitä. Koska tämä on sellainen ilmoitus, joka ei muutu ikinä. Mutta meidän vaelluksemme on muututtava. Ja sitten siinä kohdassa sanotaan, joka on Jumalan sana. Eli tämä. Tämä on siis se Pyhä Hengen sotavarustus, johon meidän tulee turvata. Täällä on turva ja kaikki opit. Täällä Jeesus on sanonut etukäteen, miten meidän tulisi valita ja mitä me emme saisi tehdä, jotta vaellamme hänen opeissaan. Mitä he ovat nähneet on petosta ja heidän ennustelunsa on valhetta, kun he sanovat. Näin sanoo Herra, vaikka Herra ei ole heitä lähettänyt. Ja he mukaan odottavat, että hän toteuttaisi heidän sanansa. Eli kun meidän vaellus ei perustu hänen oppeihinsa, jota me sanomme seuraavamme, niin meidän rukouksetkin perustuu omaan tahtoomme. Eli kun me väitämme olevamme Kristuksen käytössä, mutta teemme syntiä, niin se ensimmäinen synti, jonka me portin oven avaamme, että mä teenkin tätä, me astumme siitä synnin ovesta sisään, ja siellä aukeaa sitten muita ovia, jos me emme tee tästä parannusta. Ja silloin me avaamme sieltä seuraavan oven, koska me kävelemme sitä väärää tietoa. Olemme poistuneet tästä lavealle tielle ja kävelemme ja avaamme. Sieltä tulee sitten seuraava. Sen ensimmäisen synnin hedelmän tai teon hedelmä on se, että me avaamme seuraavan oven. Taas synnille. Olemme menneet yhä pidemmälle ja pidemmälle syntiin. Ja saastaiset saastuvat ja pyhät pyhittyvät. Kun me sanomme, että minä saan tätä tehdä, minä sanon sen Kristukselle. Vaikka hän kieltää sen. Silloin me sanomme Jeesuksen valehtelijaksi. Sinä kiellät sen, mutta sinä annat mun tehdä tämän. Tuli heti synti. Toinen synti. Ja sitten se, että me ei tehdä sitä parannusta, on taas kolmas synti. Me olemme asettuneet Kristuksen vertaiseksi ja hänen yläpuolensa on neljäs synti. Meillä ei ole enää, Kristus ei ole meidän Jumala, eikä hänen oppinsa meille opetuksia, vaan me vaellamme omien oppien mukaan. Ja sanomme, että mä tiedän paremmin kuin sinä. Me ollaan heti saastuttu. Hirveän paljon. Ettekö ole petollisia näkyjä nähneet ja valheennusteluja puhuneet, kun olette sanoneet, näin sanoo Herra, vaikka minä en ole puhunut. Sen tähden näin sanoo Herra, Herra, koska te olette puhuneet petosta ja nähneet valhen näkyjä, niin sen tähden katso, minä käyn teidän kimppuunne, sanoo Herra, Herra. Minun käteni on profeettoja vastaan, jotka petosnäkyjä näkevät ja valhetta ennustelevat. Ei pidä heidän olevan minun kanssani yhteydessä, ei heitä kirjoiteta Israelin heimon kirjaan, eivätkä he tule Israelin maahan, ja te tulette tietämään, että minä olen Herra, Herra. Koska he vievät minun kansaani harhaan, sanoen rauha, vaikka rauhaa ei ole, ja katso, koska he kun kansa rakentaa seinän, valkaisevat sen kalkilla. Kun kansa rakentaa seinän, he valkaisevat sen kalkilla. Tätä voisi verrata esimerkiksi luterilaisen kirkon tilaan, jossa maalliset opit ja lait antavat homoille luvan mennä naimisiin. Tämä on maailman rakentama seinä, ja luterilainen kirkko on tullut ja siunannut sen seinän. Ja näin on ottanut Jumalan tahdon vastaiset opit keskuuteensa. Raamatun ilmoitus on se, että maailman ihmiset saavat homoilla, jos tahtovat, koska heillä ei ole edes Jumalaa, mutta siitä on seurauksensa. Mutta uskovat ei saa. Ja silloin
Luterilainen kirkko on tehnyt Jumalan tahtoa vastaan, kun hyväksyy keskuudessaan homoilun ja siunannut sen seinän, eli valkaisseet sen kalkilla, eli se on ulkokullattua, koska tämä ilmoitus ei sitä siunaa. Ja silloin luterilainen kirkko on ulkokullattu, mutta sisältä täynnä saastaa, koska se sanoma, mitä he seuraavat, on Jumalan tahdon vastainen. Niin sanon noille kalkilla valkaisijoille, että se kaatuu. Tulee kaatosade ja te syöksytte alas. Rae kivet ja sinä pusket puhki myrskypuuska. Sen tähden näin sanoo Herra, Herra. Minä kiivaudessani annan myrskypuuskani puhjeta. Kaatosade tulee minun vihastani ja rae kivet minun kiivaudestani niin, että tulee loppu. Minä hajoitan seinän, jonka te olette kalkilla valkaisseet, ja syöksen sen maahan niin, että sen perustus paljastuu niin, että se kaatuu. Ja te saatte siinä lopun, ja te tulette tietämään, että minä olen Herra. Ja mitä Jeesus sanoo tästä samasta aiheesta? Matteuksen evankeliumissa. Menkää sisään 7.13 eteenpäin. Menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen, ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Mutta se portti on ahdas ja tie kaita, joka vie elämään, ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteissa, mutta sisältä ovat raatelevia susia. Heidän hedelmistään te tunnette heidät. Eihän orjantappuroista koota viinirypäleitä, eikä ohdakkeista viikunoita. Ei saata hyvä puu kasvaa pahoja hedelmiä, eikä huono puu kasvaa hyviä hedelmiä. Jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, hakataan pois ja heitetään tuleen. On kyse siis teoista ja valinnoista. Jokainen valinta on teko. Niin te siis tunnette heidän hedelmistään. Ei jokainen, joka sanoo minulle, Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Ja silloin minä lausun heille julki, minä en ole koskaan teitä tuntenut, menkää pois minun tyköäni, te laittomuuden tekijät. Sen tähden jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan, eli näiden oppien mukaan, on verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat, ja tuulet pauhasivat ja syöksyivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani, eikä tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen, joka huoneensa hiekalle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan, ja se sortui, ja sen sortuminen oli suuri. Meidän pitää siis painaa täällä meidän sydämeen ja rakentaa meidän vaelluksemme tämän ilmoituksen varaa, jotta meidän vaellus olisi rakennettu Kristuskalliolle. Jokaisen uskovan tärkein tehtävä Kristuksessa on hänen oma vaelluksensa. Ja kun se pyritään koko sydämisesti pitämään puhtaana, niin Jeesus antaa kuuliaiselle ja tottelevaiselle palvelijalleen, johon hän pystyy luottamaan, ettei hän poistu täältä, niin tehtäviä. Ja silloin me emme tee niissä tehtävissä hänen tahtoaan vastaan, koska meidän omakin vaelluksemme silloin saastuu. Sitten jatketaan tuosta Hesekielistä. Niin minä panen kiivauteni täytäntöön seinässä ja niissä, jotka sen kalkilla valkaisevat, ja sanon teille, ei ole enää seinää eikä sen valkaisijoita. Ja sitten mitäs sanotaan, Jeesus sanoo Matteuksen evankeliumissa 23-25-39. Niistä, jotka puhdistaa ulkokuoren, eli tämän seinän kalkitsijoista, jotka ottaa niin kuin maallisia oppeja, sanovat, ovat penseitä hänen opeilleen. Ilmestyskirjassa sanotaan, että Jeesus sylkäsee suustaan ulos sellaiset seurakunnat ja uskovat, jotka ovat penseitä hänelle.
eivät ole kylmiä eikä kuumia, eli eivät ole uskossaan palavia, vaan ovat eikä edes kylmiä, eli täysin näitä oppeja vastaan, vaan vaeltavat siellä siinä välissä ja sanovat, että he uskovat Herraan ja Jeesus siunaa heitä ja he ovat matkalla taivaaseen. Vain siksi, että he sanovat suullaan uskovansa Herraan, mutta koko heidän vaelluksensa kertoo siitä, että he ottavat täältä osan ja osan maailmasta, eli omasta tahdostaan. He palvelevat silloin mammonaa ja Jumalaa, ja niin ei voi tehdä. Kaikki mammona on maallista, myös opit. Eli kun vaellamme omassa tahdossamme ja unohdamme tämän, me palvelemme mammonaa. Sanotaan, katsotaan mitä Jeesus sanoo tälle. Voi teitä kirjanoppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, te puhdistatte maljan ja vadin ulkopuolen, eli sen seinän kalkitsette ja siunaatte sen, mutta sisältä ne ovat täynnä ryöstöä ja hillittömyyttä. Sinä sokea fariseus puhdista ensin majan sisus, että sen ulkopuolikin tulisi puhtaaksi. Voi teitä kirjanoppineet ja fariseukset, eli puhdista ensin maljan sisus, eli ole varovainen, pyhitä elämäsi, älä ota maallisia oppeja sinun luoksesi, vaan vaella vaan tässä. Raamatussa sanotaan, että se, joka luulee seisovansa, varkoon, ettei lankea. Ei teitä ole kohdannut kuin inhimillinen kiusaus, ja Jumala on valmistanut pois pääsyn siitä. Pois pääsy lukee täällä. Nöyrtykää Jumalan väkevän käden alle, jotta hän ajallaan teidät korottaisi. Voi teitä kirjanoppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun te olette valkeiksi kalkittujen hautojen kaltaisia, ulkoa ne kyllä näyttävät kauniilta, mutta ovat sisältä täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saastaa. Samoin tekin ulkoa kyllä näytätte ihmisten silmissä hurskailta, mutta sisältä te olette täynnä ulkokultaisuutta ja laittomuutta. Voi teitä kirjanoppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, te rakennatte profeettain hautoja ja kaunistatte vanhurskautten hautakammioita. Ja sanotte, jos me olisimme eläneet isiemme päivänä, emme olisi olleet osallisia heidän kanssaan profeettain vereen. Niin te siis todistatte itsestänne, että olette niiden lapsia, jotka tappoivat profeetat. Täyttäkää te siis isienne mitta. Tässä siis sanotaan, että kun profeetat vanhassa testamentissa nuhteli tällaisia ihmisiä heidän synneistään, niin heidän oma vaelluksensa todisti, että he vaeltavat Jumalan tahdon ulkopuolella. Ja näille profeetoille täytyi tehdä jotain, jotta he, jotka oli korkealla asemassa juutalaisessa yhteiskunnassa ja väittivät seuraavansa Jumalaa, niin eivät menettäisi kansan silmissä uskottavuutta. Ja siksi niitä tapettiin. Ja samanlainen tilanne on nyt, kun seurakunnissa opetetaan korkeassa asemassa, auktoriteettiasemassa olevat ihmiset opettaa, että Jeesus on jo kuollut meidän syntien tähden, ja me saamme valtaa vaellustamme tehden syntiä, niin silloin me elämme synnissä. Me olemme, ja silloin näille ihmisille, jotka heitä nuhtelee, pitää tehdä jotain. Tämä, että me saamme elää synnissä lankeilleen silloin tällöin mihin tahansa syntiin, on välipittämättömyyden syntiä, ja on sitä haaleaa. Koska et ole kylmä, etkä kuuma, olen minä oksentava sinut suustasi ulos, on sitä haaleaa vettä. Ja silloin se synti, jossa me vaellamme, antaa meille luvan kaikkiin muihin synteihin. Eli välinpitämättömyyden synti hänen oppejaan kohtaan, jota me sanomme seuraavamme. Te käärmeet, te kyyrkäärmeiden sikiöt, kuinka te pääsisitte helvetin tuomiota pakoon? Sen tähden, katso, minä lähetän teidän tykönne profeettoja ja viisaita ja kirjanoppinoita. Muutamat teistä te tapatte ja ristiin naulitsette, ja toisia heitä te ruoskitte synagogissa ja vainoatte kaupungista kaupunkiin. Että teidän päällenne tulisi kaikki se vanhurskas veri, joka maan päällä on vuodatettu vanhurskaan Aabelin verestä Sakariaan, Barakian pojan vereen asti, jonka te tapoitte temppelin ja alttarin välillä. Totisesti minä sanon teille, tämä kaikki on tuleva tämän sukupolven päälle. Eli kun ihmiset alkaa opettamaan tätä oppia vastaan, niin ne pitää valehdella myös oikeiksi. Ja tulee valhetta valheen päälle. Ja kun tällaisten ihmisten vaellus näytetään saastaiseksi,
niin niiden opetukset alkaa yhä enemmän saastumaan ja enemmän tulee synnin hyväksymistä ja aletaan vääristämään koko tätä ilmoitusta. Koko tämä ilmoitus on se, että Jeesus ei siunaa syntiä, mutta parannuksen teon te siunaa. Eli sen, että me vaellamme hänen oppiensa mukaan koko sydämestämme, ja koska emme siihen pysty, me rukoilemme siihen Jeesusta apuun, ja Jeesus lupaa auttaa nöyrää rukoilijaa. Jerusalem, Jerusalem, sinä, joka tapat profeetat ja kivität ne, jotka ovat sinun tyköösi lähetetyt, kuinka usein minä olenkaan tahtonut koota sinun lapsesi, niin kuin kana kokoaa poikansa siipiensä alle, mutta ette ole tahtoneet. Tuossa Hesekelissä sanottiin, että Herra ei ole teitä lähettänyt. Ja tässä sanotaan, että ne, joita Herra ei ole lähettänyt, tulevat kivittämään ja vastustamaan ja ajavat seurakunnista ulos he, jotka Herra on lähettänyt. Ja Jeesus haluaa koota sieltä seurakunnista omiaan, mutta ne ei tahdo. Ne ei tahdo alkaa vaeltaa näiden oppien mukaan, koska he haluavat valtaa siinä lämpimässä vedessä, joka ei ole kylmää eikä kuumaa, vaan siellä on lihalle hyväilevää vettä. Ja silloin saa tehdä, mitä itse tahtoo. Välittämättä siitä, että Kristus ne teot täällä tuomitsee. Katso, teidän huoneenne on jäävä hylätyksi. Sillä minä sanon teille, tästä edes ette näe minua ennen kuin sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimen. Eli siunatut ovat hänen oppinsa, jota me tottelemme. Jota me sanomme seuraavaksi. Kun Jeesus puhuu tällaisille opettajille, jotka sanoivat, että mä saan tehdä tätä, vaikka täällä se kielletään, ja tuolle toiselle tämä on kielletty, koska se täällä kielletään, mutta tuo ei saa tehdä sitä, mitä minä en saa tehdä. Tällähän ei ole Raamatun oppi, vaan se on, Raamattu on kaikille sama. Toinen voi hyväksyä itselleen valehtelun jossain asiassa, koska nyt on liian vaikeaa puhua totta, mutta toiselle samassa tilanteessa totuuden puhuminen on sydämen asia. Toinen antaa luvan itsensä juoda vaikka viikoittain humalaa, mutta toiselle humaltuminen on suuri synti. Mutta tämä, jolle humaltuminen on suuri synti, saattaa antaa itselleen luvan katsoa pornoa, kun taas se, jolle humaltuminen ei ole suuri synti, sille taas porno on suuri synti. Täällä Raamattu ilmoittaa kuitenkin molemmat suureksi synniksi. Ja sitten jatketaan tästä Hesekelistä. Niin minä panen kiivauteni täytäntöön seinässä ja niissä, jotka sen kalkilla valkaisivat, ja sanon teille, ei ole enää seinää eikä sen valkaisijoita. Israelin profeettoja, jotka ennustavat Jerusalemista ja näkivät sille rauhan näkyjä, vaikka ei rauhaa ollut, sanoo Herra, Herra. Sinä ihmislapsi, käännä kasvosi kansasi tyttäriä vastaan, jotka joutuvat hurmoksiin oman sydämensä voimasta, ja ennusta heitä vastaan. Eli jotka omientaa oman tahdon ja oman lihansa himoissa vaeltavat. Ja sano, näin sanoo Herra. Voi niitä naisia, jotka sitovat taikaesineet kaikkiin ranteisiin ja tekevät hunnut kaiken korkuisiin päihin pyydystäkseen sieluja. Toisia sieluja te pyydystätte minun kansaltani pois. Toisten sielujen annatte elää omaksi eduksenne. Eli tässä on esimerkiksi vertaus siitä, että kun toiset haluavat vain pyhittää elämänsä ja seurakunnassa aletaan tehdä rakkauden kaksoiskäskyä vastaan, niin tulee riitoja seurakuntaa. Ne, jotka haluavat pyhittää elämänsä, eivät voi hyväksyä synnin tekemistä seurakunnassa itseään vastaan, vaan he joutuvat nuhtelemaan. Ja kun seurakunnan sanoma on se, että kyllä toi nyt saa tehdä noin ja minä saan tehdä näin, vaikka Jeesus sen täällä Raamatussa kieltää, niin nämä riidat on tuonut Kristus. En minä ole tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan, eli tämän ilmoituksen. Ja ne, jotka haluavat pyhittää elämänsä, eivätkä hyväksy sitä synnin tekemistä seurakunnassa, joutuvat nuhtelemaan. Ja kun seurakunnan johto siunaa nämä synnin tekijät ja sanovat, että nämä nuhtelijat on tuomitsijoita, niin ne jälleen kalkitsee sen seinän, jonka nämä synnin tekijät
ovat tehneet. Ja on tullut jälleen maallisia oppeja. Riitatilanteessa tällainen, seurakunnassa olevissa riitatilanteissa, tällainen tulee niin kuin toteen aina. Ja silloin seurakunnan johdon pitäisi aina valita se oma tiensä. Kumpaa seuraavat? Tätä? Vai omia oppejaan tai seurakunnan oppeja? Eli toisia sieluja te pyydystätte minun kansaltani pois, toisten sielujen annatte elää omaksi eduksenne. Kun halutaan pitää seurakunnassa rauha, niin silloin täytyy valita puoli riitatilanteessa. Ja jos ei valita sitä puolta, jonka Raamattu opetukset toteen näyttää, ja jonka puolella Raamattu seisoo, muuttumaton Jumalan sana, niin valitaan se toinen puoli ja siunataan niitä, jotka syntiä tekevät toista kohtaan siellä seurakunnassa. Ei siunatakaan sitä pyhitystä, jotka nuhtelevat niistä synneistä. Ja silloin on käynyt toteen tämä. Toisia sieluja te pyydystätte minun kansaltani pois, toisten sielujen annatte elää omaksi eduksenne. Jos te häpeäisitte minun kansani edessä muutamista ohrakourallista ja leipäpalasista, jos te häpeäisitte minun kansani edessä muutamista ohrakourallisista leipäpalasista, kun kuolatatte sieluja, joiden olisi kuoltava, ja annatte elää sielujen, jotka eivät saisi elää, kun valehtelette minun kansalleni, joka kuuntelee valhetta. Sen tähden näin sanoo Herra, minä käyn käsiksi teidän taikasiteisiinne, joilla olette pyydystäneet sieluja niin kuin lintuja, ja revinne teidän käsivarsistanne ja laskenne sielut irti, sielut, jotka olette pyydystäneet niin kuin linnut. Ja minä revin teidän huntunne ja pelastan kansani teidän käsistänne, niin etteivät he enää joudu teidän kättenne saaliiksi, ja te tulette tietämään, että minä olen Herra. Koska olette valheella murehduttaneet vanhurskaan sydämen, vaikka minä en tahtonut häntä murehduttaa, te olette vahvistaneet jumalattoman käsiä, ettei hän kääntyisi pahalta tientensä ja saisi elää. Sen tähden, ette enää saa petosnäkyjä nähdä, ettekä ennustella ennustelujitanne, vaan minä pelastan kansani teidän käsistänne, ja te tulette tietämään, että minä olen Herra. Eli koska olette valheella murehduttaneet vanhurskaan sydämen, vaikka Herra ei tahtonut murehduttaa, ja olette vahvistaneet jumalattoman käsiä, ettei hän kääntyisi pahalta tieltänsä ja saisi elää, on tilanne juuri se, että seurakuntaan on tullut riitatilanne pyhityksessä elävien ja omassa tahdossaan elävien kesken. Ja silloin te, seurakunnassa on murehdutettu vanhurskaan sydän, että ai, minua kielletään elämästä Jumalan tahdossa, mutta tolle annetaan lupa elää jumalattomasti. Häntä ei edes nuhdella, vaan hänelle annetaan lupa tehdä syntiä minua kohtaan. Johanneksen evankeliumi 10.1. Totisesti minä sanon teille, joka ei mene ovesta lammastarhaan, vaan nousee sinne muualta, on varas ja ryöväri. Tämä ilmoitus on tie Kristuksen luokse. Ja Kristus on tie Jumalan luokse. Kun me vaellamme näissä opeissa, me seuraamme Jeesusta. Kun me vaellamme omassa opeissamme, me emme seuraa Jeesusta. Mutta joka menee ovesta sisälle, se on lammasten paimen. Eli paimen, seurakunnassa paimen on vain se, jonka valinnat ja saarnat ja kaikki sisältyvät tähän ilmoitukseen, jossa kielletään asioita ja käsketään asioita. Hänelle oven vartija avaa, ja lampaat kuulevat hänen äänensä, ja hän kutsuu omat lapsensa nimeltä ja vie heidät ulos. Ja laskettuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä, ja lampaat seuraavat häntä, sillä he tuntevat hänen äänensä. Raamatussa Jeesus sanoi, että jokainen hänen omansa kuulee hänen äänensä ja tunnistaa sen, ja ne ei lähde seuraamaan tällaisia valheopettajia, jotka siunaavat synnin, eli kalkitsevat sen seinän, joka tulee maailmasta. Mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska eivät tunne vierasten ääntä.
Tämän kuvauksen Jeesus puhui heille, mutta he eivät ymmärtäneet, mitä hänen puheensa tarkoitti. Niin Jeesus vielä sanoi heille, totisesti, totisesti, minä sanon teille, minä olen lammasten ovi. Eli ei seurakunnan opettajat ja papit, jotka siunaa syntiä, vaan Kristus, joka kieltää täällä synnin. Kaikki, jotka ovat tulleet ennen minua, ovat varkaita ja ryöväreitä, mutta lampaat eivät ole heitä kuulleet. Varas ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa olla henkensä lammasten edestä. Mutta palkkalainen, ihminen, joka saa seurakunnalta palkan ja haluaa elää siis seurakunnan oppien mukaan omassa tahdossaan ja seurakunnan tahdossa, joka on unohtanut nämä opit. Mutta palkkalainen, joka ei ole paimen ja jonka omia lampaat eivät ole, kun hän näkee suden tulevan, niin hän jättää lampaat ja pakenee, ja susi ryöstää ja hajottaa ne. Eli tulee riitoja. Luterilaisen kirkon piispa nuhteli päiviä ja sanoi, että väitti niitä Raamatun oppeja ajassa tehdyksi opetuksi, eli kulttuuriin sidonnaisina opetuksiksi, ja sanoi, että silloin se kulttuuri kielsi. Mutta meidän kulttuuri ei enää kiellä, että nämä ei ole enää kiellettyjä nämä homo-opet. Ja sanoi, että etkö sinä Päivi näe, että tämä homo-asia repii koko seurakunnan ja kirkon kahtia. Mutta eihän se ollut Päivi, joka ne opetukset sinne toi, vaan se on se piispa ja kaikki hänen kaltaisensa. Silloin susi ryöstää ja hajottaa ne. Kun tällainen palkallinen piispa, mutta palkkalainen, joka ei ole paimen ja jonka omia lampaat eivät ole, kun hän näkee suden tulevan, niin hän jättää lampaat ja pakenee ja susi ryöstää ja hajottaa ne. Niin hän on itse tuonut tämän opin sinne luterilaiseen kirkkoon, eikä näe sitä. Ja syyttää siitä Päivi Räsästä ja muita, jotka heitä nuhtelevat tämän ilmoituksen rikkomisesta. Silloin on susi tullut sinne ja tämä on jättänyt lampaat ja paennut sen seinän taakse, jonka maailman oppi on tähän tullut ja jonka hän on siunannut. Kalkinnut sen seinän, eli sen väärän opin. Siksi tämä kirkko on vaarassa hajota ja hajoakin, kun ei parannusta kerran tule. Sieltä lähtee Kristuksen äänen kuulevat lampaat, eli hänen omansa, ja tämä kirkko jää vaeltamaan Kristuksen tahdon ulkopuolella, omissa opeissaan. Hän pakenee, sillä hän on palkattu, eikä välitä lampaista. Minä olen se hyvä paimen, ja minä tunnen omani, ja minun omani tuntevat minut. Niin kuin isä tuntee minut, minä tunnen isän, ja minä annan henkeni lammasten edestä. Palkkalainen on siis se, joka rakastaa enemmän seurakuntaansa, koska saa sieltä palkan, ja siksi haluaa elää seurakunnan kanssa rauhassa, ilman riitoja, välittämättä siitä, että Kristus on tuonut tähän seurakuntaan ja kirkkoon miekkansa. Ja ilmoittaa, että omat perhekuntalaiset tulee meidän vihamiehiksi. Me olemme yhtä isoa Kristuksen perhettä, ja silloin Jeesus on tuonut oman sanansa tähän kirkkoon ja repii sen riekaleiksi, koska toiset tahtoo vaeltaa omassa opeissa ja toiset hänen opeissa. Mä taisin saada tämän tähän. Tässä on nyt viimeinen roomalaiskirja. 13 kokonaan. Jokainen olkoon alamainen sille esivallalle, jonka vallan alla hän on. Sillä ei ole esivaltaa muutoin kuin Jumalalta. Ne, jotka ovat Jumalan asettamat. Tässä siis ilmoitetaan, että uskovaisen täytyy elää maallisten lakien mukaan. Niin kauan, kun ne ei riko Jumalan lakeja. Se ei tarkoita sitä, että jos maailma alkaa tekemään lakeja, joissa homous on sallittu, niin että uskovienkin pitäisi alkaa sallia homous keskuudessa. Se ei tarkoita sitä, vaan se tarkoittaa sitä, että olkaa te, uskovaiset, kuuliaisia Jumalalle, antaa maailman mennä menojaan. Tai muuten käy niin, että se seinä kalkitaan ja siunataan. Ja tämä on nyt käynyt luterilaisessa kirkossa. Nyt ei siis vielä velvoiteta meitä elämään synnissä, mutta se aika tulee, esimerkiksi kun pedon merkki tulee, niin
myös uskovat pakotetaan ottamaan pedon merkki. Mutta koska Jumala kieltää täällä sen, niin me emme ota. Ja meistä tulee rikollisia. Ja meitä aletaan viemään vankiloihin. Viimeistään silloin. Todennäköisesti jo ennen sitä. Sen tähden, joka asettuu esivaltaa vastaan, se nousee Jumalan säätämystä vastaan, mutta jotka nousevat vastaan, tuottavat itsellensä tuomion. Sillä hallitusmiehet ei ole niiden pelkona, jotka tekevät hyvää, vaan niiden, jotka tekevät pahaa. Jos siis tahdot olla esivaltaa pelkäämättä, niin tee sitä, mikä hyvää on, ja sinä saat siitä kiitoksen. Sillä se on Jumalan palvelija sinulle hyväksi, mutta jos pahaa teet, niin pelkää, sillä se ei miekkaa turhaan kanna, koska se on Jumalan palvelija, kostaja sen rankaisemiseksi, joka pahaa tekee. Tässä siis Jumala ilmoittaa, että jos maalliset lait mukailevat hänen lakejaan, Suomessa oli aikoinaan perustuslaki, joka mukaili tätä, niin jopa maallisen lain palvelijat rankaisee sitä uskovaa, joka syntiä tekee, eli tässä tapauksessa maallisia lakeja vastaan, koska ne lait mukailevat hänen lakejaan. Sillä se on Jumalan palvelija sinulle hyväksi, mutta jos pahaa teet, niin pelkää, sillä ei se miekkaa turhaan kanna, koska se on Jumalan palvelija, kostaja sen rankaisemeksi, joka pahaa tekee. Tämä on roomalaiskirjeestä. Siksi tulee olla alamainen ei ainoastaan rangaistuksen tähden, vaan myös oman tunnon tähden. Sen tähden te verojakin maksatte, sillä he ovat Jumalan palvelusmiehiä ahkeroiden virassaan juuri sitä varten. Antakaa kaikille, mitä annettava on, kenelle vero, sille vero, kenelle tulli, sille tulli, kenelle pelko, sille pelko, kenelle kunnia, sille kunnia. Kenelle me annetaan kunnia? Yksi Kristukselle, ja siihen me annetaan kunnia sille siten, että me vaellamme hänen oppeissaan. Kenelle me annetaan pelko? Vain niille, jotka seurakunnassa vaeltavat hänen oppeensa ulkopuolella, koska me nuhtelemme heitä ja varoitamme Jumalan tuomiosta. Ja jos ei ne nöyry Jumalan väkevän käden alla, eli myönnä, että he ovat rikkoneet Jumalan tahtoa, niin silloin meidän pitää, Raamatussa on kohta, jossa sanotaan, että se, joka on paha, poistakaa hänet, sillä eikö teidän minunkin tehtäväni, ettekö tekin tuomitse niitä, jotka ovat sisäpuolella, eli armon alla? Jumala tuomitsee heidät, jotka ovat lainalla, eli ulkopuolella. Poistakaa keskuudestanne se, joka on paha, eli armon alta, lainalle. Älkää olko kenellekään mitään velkaa muuta kuin, että toisianne rakastatte, sillä joka toistansa rakastaa, se on lain täyttänyt. Rakkauden kaksoiskäskystä on siis kyse. Sillä nämä, älä tee huorin, älä tapa, älä varasta, älä himoitse, ja nyt tulee tärkeä kohta. Ja mikä muu käsky tahansa, ne sisältyvät kaikki tähän sanaan. Rakasta lähimmäistä, niin kuin itseäsi. Eli käsky on, että tee se tehtävä, jonka Kristus sinulle tehtäväksesi antaa. Äläkä tee niitä tekoja, joita Kristus täällä kieltää. Kaikki käskyt sisältyvät, siis rakkauden kaksoiskäsky. Rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Sen tähden rakkaus on lain täyttymys. Eli meidän pitää valtaa Kristuksen rakkaudessa, ja siksi me rakastamme ihmisiä tämän ilmoituksen mukaan. Vaellamme tässä ilmoituksessa. Ja tehkää tämä, koska tunnette tämän ajan, että jo on hetki teidän unesta nousta, sillä pelastus on nyt meitä lähempänä kuin silloin, kun uskoon tulimme. Yö on pitkälle kulunut ja päivä on lähellä. Pankaamme sen tähden pois pimeyden teot, eli synti, ja pukeutukaa valkeuden varustuksiin, eli pyhitykseen. Ja silloin me ollaan varovaisia, mihin, että me lankeaa. Jos lankeamme, pyydämme sitä anteeksi ja teemme parannuksen. Vaeltakaamme säädyllisesti niin kuin päivällä, ei mässäilyssä ja juomingeissa, ei haureudessa, irstaudussa, ei riidassa ja kateudessa. Vaan pukekaa päällenne Jeesus Kristus, älkää niin, pitäkö lihastanne huolta, että himot heräävät. Valtakaa säädöllisesti niin kuin päivällä, eli tuokaa syntinne valoon ja tuokaa seurakunnassa synnit valoon. Älkää valtako pimeydessä ja yössä, eli mässäilyssä ja juomingessa ja haureudessa ja irstaudessa ja riidassa ja kateudessa. Ne, jotka tällaisessa valtaa seurakunnassa, niin ne vetää verhon näiden syntiensä eteen, ettei niitä nuhdellaisi ja pyrkivät salaamaan ne. Jeesukselta ne ei kuitenkaan ole salassa, vaikka ne pysyisikin
salassa seurakuntalaisilta. Ja nämä on niitä ulkokullattuja just. Raamatussa Jeesus sanoo, voiko mä sen täältä löytäisin. Katsotaan, jos mä ehdin. Tässä tämä opetus nyt suurin piirtein oli. Ja mä ehdin tän nyt tehdä. Mä en nyt löydä sitä. Tää on mulla ongelma, kun mä en muista niitä, että missä, oliko se roomalaiskirjassa vai oliko se evankeliumeissa vai oliko se vanhassa testamentissa ja missä kohdassa siellä. Mutta sen sanoman mä muistan ja siksi mä nyt sanon vaan sitten sen sanoman. Eli kun Raamatussa Jeesus sanoi, että jos veljesi tekee syntiä sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Kyse on siis synnistä. Siitä, mistä mä jo puhuin, missä tilanteessa ne riidat tulee, ja jos seurakunta siunaa sen synnintekijä, niin ne siunaavat sen seinä. Mutta jos hän ei sinua kuule, niin mene ja hae kaksi, esimerkiksi pappia vanhemmista. Ne on parhaat hakea pappia vanhemmista, koska he ovat seurakunnassa auktoriteettiasemassa, ja ne ovat vastuussa koko seurakunnasta. Ja tule heidän kanssanne ja nuhtele tätä ihmistä. Nyt se ihminen, joka on tehnyt sua vastaan syntiä, on tilanteessa, jossa seurakunnan johtajat on sun kanssa. Jos ne johtajat kuuntelee tätä, mutta jos ne ei kuuntele, niin sittenhän se seurakuntakin on langennut, koska sä kerrot kohta tämän koko seurakunnalle, minkälainen johto heillä on. Mutta tässä Raamatun kohdassa sanotaan näin, että ja jos hän ei heitä kuule, niin kerro koko seurakunnalle. Ja suhtaudu, jos hän ei seurakuntaakaan kuule, niin suhtaudu häneen kuin publikaaniin ja pakanaan, eli oskasta osattomaan. Tällainen on Raamatun ilmoitus rakkauden käskyn rikkomisesta, ja silloin seurakunnassa ei saa rakastaa synnillä toisiaan, mutta ei se uskovakaan ei saa rakastaa synnillä niitä, jotka on ulkopuolella, eli lainalla. Ja koska me emme rakasta heitä synnillä, he tulevat puhutelluksi. Silloin me emme ole ulkokullattuja tai epäpyhiä, emmekä tekopyhiä, mistä meitä aina syytetään uskovia. Mutta se johtuu vain siitä, että uskovat ovat tekopyhiä, koska he eivät vailla näiden oppien mukaan. He tekevät syntiä siinä, missä lainalla eläjätkin, eli ulkopuolella eläjät. Mutta väittävät, että he saavat näin elää, mutta te ette saa, koska te ette suullanne tunnusta Kristusta Herraksenne. Silloin vaellus ei ole muuttunut silloin, kun me sanotaan, että me ollaan uudesti syntyneitä. Niin ennen me vaellettiin omien oppien mukaan, sitten me alettiin sanomaan, että Jeesus on meidän Herra, ja vaelletaan edelleen omien oppien mukaan. Mikään ei ole muuttunut. Ei se ole uudesti syntymistä, ettei mikään muutu, vaan uudesti syntyminen on sitä, että me muutumme, koska me olemme vaeltamaan tämän oppien mukaan. Ja se on pyhä hengen työtä. Eli silloin pitää alkaa suhtautua häneen uskosta osalta. Ja mä annoin vertauksen tässä sellaisen vertauksen, että sitten tulee ne seinän kalkitsijat. Sä menet sinne ja sanot, hei toi teki tätä ilmoitusta vastaan, mua syntii. Hyi hyi, tulkaa ja nuhdelkaa sitä, että tämä riita saadaan loppumaan. Mä en pysty taipumaan hänen tahtonsa, koska mä haluan elää tämän oppien mukaan. Sitten sieltä tulee vanhemmisto ja pappi ja sanoo, että sulle, että kuule, kyllä se nyt niin on, että Jeesus on kuollut jo meidän syntien puolesta ja toi saat kohdella sua näin. Sä kysyt, että mitä? Sanotaanko näin tosiaan tuolla? Ja ne sanoo, että joo, Jeesus sanoo, että se on kuollut meidän syntiä puolesta. Ja sä sanot, että hetkinen, eikö Jeesus velvoita elämään hänen oppiensa mukaan? No joo, kyllähän sen tietysti niin tahtoo, mutta antaa meidän tehdä, mitä me tahdomme. Ja silloin sä joudut suhtautumaan näihin pappeihin ja vanhemmistoon, kun uskosta osattomia. Koska sä haluat pyhittää elämässä, ja he haluavat elää oman tahtonsa mukaan. Silloin sä menet seurakunnan eteen ja ilmoitat, minkälainen seurakunnan johto heillä on. Ja seurakuntalaiset tekee oman päätöksensä, ketä he tottelevat, joko seurakuntaa tai Kristusta.
Tässä on palkkapapit ja palkkavanhemmisto nyt kyseessä. Ja sä joudut sitten lähtemään tällaisesta seurakunnasta. Ja Raamatussa Jeesus sanoo sen niin, että jos teidän sanojanne ei kuulla, niin poistukaa siitä kaupungista. Sillä tämän kaupungin käy pahemmin kuin Sodoma ja Gomorran tuomiopäivänä. Ja sitten muualla Jeesus sanoo sen niin, että se, joka menee kauemmaksi eikä pysy tässä opissa, niin ei hänellä ole poikaa, eikä Jumalaa, eikä isää, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustaja. Tuon lopun hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus on kuluttava vastustaja tulee siitä kohdasta, jossa sanotaan, että jos me pääsemme totuuden tuntoon, eli kuulemme nämä sanat, mutta emme tee niiden mukaan. Jos me tahallamme teemme syntiä, tämä on Raamatusta, päästyämme totuuden tuntoon, ei ole meillä enää pelastajaa, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustaja. Hirmuista on langeta elävän Jumalan käsi. Mä ehdin tämän tehdä, ja tämä meni alle tunnissa. Kiitos, Jeesus. Pitäisikö mun tuosta varautumisesta vielä sanoa, kun tähän jäi aikaa? Eli nyt sienestys on ohi. Loska, lumi, tappo sienet. Tai mä en ainakaan enää mene etsimään niitä, koska mä kävin jo kerran ja sieltä ei mitään löytynyt. Niin nyt mä varaudun siis pula-aikaan, joka tuo korona. Mun mielestä tää on vastuullista, koska mä uskon, että pula-aika tulee, mutta mä en tiedä, koska se tulee. Ja jos mä en toimisi uskoni mukaan, mä tekisin paitsi typerästi, myös uskoani vastaan. Ja se taas on Raamatun mukaan synti. Raamattu antaa luvan varautua. Joosef varautui ja Noa varautui. Joosef Egyptissä. Ja ne molemmat uskoivat siihen, että se sanoma, johon he varautuivat, tuli Jumalalta. Niin minäkin uskon. Ja monet muut Suomessa uskovat, mutta myös maailmalla. Ympäri maailmaa varaudutaan. Ja jos se kerran tulee koronan aikana, niin se on ympäri maailman se pula-aika. Maailmassa on varmasti satoja tuhansia, ellei enemmän varautujia. Ja he varautuvat. Televisiossa pyörii joskus sellainen ohjelmakin, kun maailmanloppuun varautuu tai jotain. Elikkä mä olen vastuullinen, koska teen niitä tekoja, joihin mä uskon. Se näky tulee toteutumaan, että pula-aika tulee. Ja siksi minä toimin sen näyn mukaan, johon minä uskon. Ja koska mä en tiedä, koska se tulee, mä myönnän, että se voi tulla ensi kesänä, niin kuin joka vuosi on varautunut, ikään kuin se tulisi eilen. Mä uskon siihen samalla tavalla kuin ihmiset uskoo heräävänsä huomenna aamulla. Uskova kuitenkin myöntää, jopa uskosta osatonkin myöntää, että mä en tiedä, heräänkö mä huomenna. Voi olla, että mä oon kuollut. Mutta minun uskoni on yhtä lujaa kuin heidän uskonsa, vaikka heillä ei ole totuutta siinä puolella. Jokainen meistä uskoo heräävänsä huomenna. Mutta totuus sanoo, että sinä et sitä tiedä. Mutta minun uskoni perustuu taas Raamatun ilmoitukseen. Ja siellä Jumala sanoo tuomitsevansa tämän maailman lopussa. Ja koska minä uskon, että pula-aika tulee, minä olen siitä varma, koska uskon, että Jeesus on sen minulle ilmoittanut. Ja siksi mä olen varmempi kuin he, jotka sanovat, että he heräävät huomenna. Koska he eivät ole varmoja. Mutta minä olen varma, että pula-aika tulee. Mä en vaan tiedä koska. Ja siksi mä varaudun siihen. Ja Jeesus sanoo pitävänsä omistaan huolen, jotka kuulevat hänen äänensä ja vaeltavat hänen oppiensa mukaan. Elävät parannuksessa. Ja koska mä uskon, että Jeesus on antanut varautumisen minulle tehtäväksi ja siihen kutsumisen ja rohkaisun, minä teen sen myös julkisesti. Ja teen uskon tekoja. Eli niitä tekoja, kun mä uskon siihen näkyyn, että pula-aika tulee. Sen näyn mukaisia tekoja. Se on uskon teko silloin. Istun junassa. Tämä juna on se näky.
Jeesus sanoo Raamatussa, että kirjoita näkysi taulu niin, että sen voi juostessakin lukea. Näkysi tulee toteutumaan, eikä se petä. Juna on siis näky, johon Jeesus on asettanut minut istumaan ja sanonut, istu, mutta älä jää paikallesi. Tämä juna on lähtenyt liikkeelle ja mä istun siellä kyydissä ja teen uskon tekoja, eli varaudun. Juna menee kohti pula-aikaa, istuin minä siellä tai en. Pula-aika tulee välittämättä siitä, varaudunko minä siellä. Mutta nyt minä varaudun ja juna menee yhdessä minun kanssani kohti näkyä ja se näky tulee ja toteutuu. Ja siihen ei enää tarvitse uskoa. Siitä ei enää tarvitse profetioida. Se on täyttynyt ja me elämme pula-ajassa. Ja mä oon tehnyt koko ajan uskon tekoja. Ja mun uskoni kasvaa ja mun elämäni, uskoni on elävää. Usko ilman tekoja on kuollut. Ja olisi typerää toimia vasten uskoa. Mä kyllä uskon, että pula-aika tulee, mutta mä en varaudu siihen. Te ette tiedä aikoja. Ja minä myönnän sen, että minäkään tiedä. Siksi minä varaudun ikään kuin se tulisi huomenna. En minä usko, että se huomenna tulee. Mutta mä uskon, että se näkyy jo. Ja korona on tuonut sen näkyväksi. Kiitos Jeesus. Aamen.